Thank you.
보고.
tuolla liikenteessä. Oliko se boksi proi? Thank you.
Ei kannata narrata. Niin mä kysyn, ettei liha ehkä kulkee jokin. Kaikista haluaa auto. Kyllä. Täytyy vaan nauhoittaa. Tuli vaan mustaa ruutua. Asetus vaihtui, mutta tuo toinen kaveri näytti mulle, että kaikki oli tullut taas uuttaan. Toivotonta.
saa tätä lupaa. Tätä ei varmaan paana tuu. Pojat ei voinut kaikkia. Näkyy spanteen.